Sitten pitäisi alkaa poraamaan. On melko vapaa, niin että hemppua tänne. Hyvä, kun tuossa on noi kolot, niin... Koneen käyntiääni on melkoinen rousku, mutta eihän sille mitään voi, kun se on näitä halpoja koneita. Niin siellä on jossain klappia. Tästä näyttää yksi yksityiskohta. Joo, täällä on tämmönen täysin määräysten vastainen Krausnaimerin kääntökytki. Kun tässä niin kuin mulla tuolla sisällä olevassa pienemmässäkin koneessa, niin tuo alkuperäinen virtakytki, semmoinen painonappikytki, joka täyttää varmaan ne turvamääräykset. Se oli väärin kytketty, mutta se oli koko ajan kelassa virta päällä. Ja se oli muutenkin ihan rimpula, niin sehän kärähti pari kuukautta sen jälkeen, kun tänne ostin. En viittinyt huolia edes takuulla sellaista. Oli niin huono vehje, niin tämä nyt on tommoinen, joka toimii. Annetaan sille vähän tenua ja haetaan tuolla senkkausterällä tuo täysteet pois. Niin. Tuo on vähän turhan iso, mutta mulla on näköjään vienyt sisällä. Kun mittailin, niin näyttäisi olevan 2,5 milin luokkaa nämä reijät, että nämä koneruuvit voitaisiin laittaa näiden peltiruuvien tilalle, mitä minä olen tuohon pussiin pistänyt näistä, niin saisi vähän asiallisemmat kiinnitykset ja saisi vähän fiksummallisia ruuveja löytyisi tuolta varastosta, että sitten jos nämä tähän sijoittaisi. Katsotaan nyt, että onko reijät edes sinne päinkään kohdalla. Ja sinne päin ainakin on. On ne sinne päin. Pienet toleranssit siinä voi olla, niitä saadaan kyllä tuossa korjattua tuossa kiinnitysvaiheessa. Tietystikään ei tule niin kuin kunnon metallimiesten tekemillä hyvillä työkaluilla ja hyvillä menetelmillä. Tuo pienempänä porakoneena mulla on tämmönen Fermerkkinen. Onkohan tää tuolta jostain 90-luvun puolenvälin korvilta oleva kone, mitä mä oon pitänyt täällä elektroniikkapuolella. Nostelin sen tuolta lattialta aina tähän työpöydälle. Ja tuossa olisi toi senkkausterä taas kiinni ja olisi vähän pienempi versio. Ja sitten jos pitäisi kokeilla näitä neljän profiilin kiinnitysruuvin reijän senkkaamista. Tää tenu levitellä tällä vanhalla hammasharjalla tuohon. Pitäisi katsomaan mitä sitä syntyy. Tehdään noihin nyt sitten M3 jenka. Eiköhän tää tenutta vai kaipaisiko tääkin juotavaa? Ei kun toinen jenka.
olisi tietysti fiksua laittaa tää penkkiin ja katsoa, että tappi on suorassa ja kaikkea muuta, mutta kun tää tästäkin menee, niin ihan se sitten menee. Niin, ruuvaillaan tähän nyt koeruulaus kiinni, että joudutaanko tekemään kuinka paljon säätöjä, aina näihin niitä joutuu tekemään. Voidaanko tehdä näin lähes käsivaraisesti näitä hommia. Kyllä se on siinä nyt noin. Mitataanpas tässä nyt, mikä tästä mitasta tuli. Joo, se on nyt sitten 109. 109 ja 110 oli se maksimi, että se on ihan hyvä. Ja että kuinka näitä kiinnitellään tänne. Sinnehän se sinänsä istuu, kun nenä päähän oikein puristuu suorastaan tänne. Että tähän täytyy nyt aika tarkkaa tässä, että mahtuu noin kotelon sisään vielä nuo SMA-liittimet, kulmaliittimet ja muut, niin katsoa paikkoja, kuinka se laittaa. Niin se lähti jokainen sitten.